Pomppu sellaisen! Terve! Kuules, minulla on kuulkaapise, joten voisitko olla... Hei! Mummo, mitä kuuluu sinne teille? Keksin! En pidä tuosta ollenkaan. Tämä tulee vaatimaan ankaraa harjoittelua. Minun on saatava. Saapahan kohta, saapa. Hei! Täytyisi! Auttaa sinua panemmisesta. Ihan totta. Tietysti hyvä tiikeri. Ihan totta. Olethan sentään sukua. Ihan totta. Maailman parhaalle. Ihan totta. Haista vittu! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Katso siis. Ylös alas ja kammokanin kenkiä. 1, 2, 3. Kengät ovat isoille paskoille, tiikeri. Niihin täytyy paskoa. Totta. Nyt täytyy harjoitella niin kuin vittu. Niinpä juuri. Miksi kenkäsi ovat kenkäsi? Niiden kotsujen on oltava täällä jossakin. Ihaha. Ai selväti helveti! Saiko se sinutkin? Haista sinä mursu paska! Voi. Keri. Ei taas! Kani tuli hakemaan tussuni. Odottakaapas huomiseen! Hän saa nämä ihmekengät vain meidän ohitsemme. Mutta emme voi laskea kusta. Korpiojohtaja! Ja nyt se ero tiikeristä. Terve, Kani! Onnellinen loppu kaikille, elämän makuinen loppu! Rai, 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 rai!